2,0. Ei kovin hyvä ajettava voi enää olla. Hyppäineen, täällä on bilee. 3 päivää matkan kesto, kytke pois luistonesto. On tässä suora ruisku, veto irti, Antti Tuisku. Korisarja, kuppi, penkki, aluvante, vaihde, keppi, turbo, ahde, manuaali. Keskuslukko, kuilalaali, teho, lastu, suppari. Ota takaa kuuppariin. On muilla Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Jaguari, Pagani. Mut mä lähden sirralla Nevadaan. Kumpu pääsisi vanteella ajamaan. Ranta tuliin sirralla Nevadaan. Siellä naisilla on puskureissa öljyy, ei bikineitä löydyy. Ford Sierra kiihtyy jopa 100 nolla. Nyt tien poskessa ihan rauhassa olla.